Se on nimittäin sillä tavalla, että kun on moottorisaha, metsurisaappaat, metsurin vehkeet, niin näin miehekästä oloa ei niinku oo. Ei mitenkään muuta. Ja tästä innostuneena ajateltiin Samuan kanssa tehdä pieni moottorimarssi ja lähdetään käymään paikassa, mistä löytyy kaveri, joka nimittäin näistä sahoista tietää. Ja sillä niitä muutama sattuu siellä olemaankin. Niin ei muuta kuin let's go! Ollaan tosiaan matkalla tonne Kummisetä Timon luokse. Sieltä pitäisi muutama moottorisaha löytyä ja lähdetään tutustumaan niihin. Kannattaa muuten katsoa video loppuun asti ja jätää tuohon kommentti alapuolelle, vaikka kuinka monta sahaa tuolla oikeasti on. Ja hei, nyt kannattaa tilata ehdottomasti kanava, koska oikea vastaus tulee sitten seuraavassa videossa. Heitä Salle kommenttia. Milloinhan tästä on ST1 tullut? Selli tässä ennen oli. Tiesitkö muuten, että sellillä kun pesivät autoja, niin siellä tapahtui se kuuluisa sellin kuivaus. Mutta nyt ei jouduta. Meillä ei ole aikaa siihen, täytyy joutua. Perillä ollaan. Harpattiin tänne Savon puolelle, mutta ei anneta se haitata. Voi tokkissa, kuole kierrylle. Tässähän meillä on itse isäntä tuossa. Kerros kamera toiselle puolelle, missäs ollaan ja kuka meillä on isäntä itse? Tossovasen Timo ja ollaan Ruununmäellä. Eli täällä minun synnyin paikalla, missä minä olen asunut ja ollut ja niin poispäin. No, nyt kaikkia tuolla kiinnostaa ensimmäiseltä, mistä idea tällaiseen määrää moottorisahoja ja muuta? Sä oot itse toiminut kuitenkin metsurina aikana. Kuinka monta vuotta? Sanoisinko tuommoisen 20 vuotta. Aivan. Ja sitäkin saralta kokemusta löytyy. Tietenkin ihmisiä kiinnostaa, mikä saa tällaiseen ihmisen keräämään moottorisahoja näin paljon? Onko tämä niinku lähtenyt jostain ja sitten vaan karannut niinku hienosti lapasesta vai? No minulla on semmoinen ajatus ollut, kun minä olen tehnyt metsätöitä, niin minä olen sahannut joka merkillä. Ja sitten minua on kiinnostanut semmoiset sahat, millä ukot on tehnyt metsätöitä. Aivan. Ja tässä on lähinnä kerätty siltä puitteilta, sanotaanko 60-luvulta tänne 2010-luvulle. On tässä uudempiakin sahoja tietenkin, mutta semmoisia on kerätty tai on kerännyt ja ostanut. Ja siitähän tämä on sitten koostunut tämä sanoisiko ihan museoksi, mutta No kyllä tätä museoksi voi sanoa. Kuinka monta vuotta sä oot näitä niinku itse asiassa kerännyt? No ensimmäiset sahat, ne on tuolla toisella puolella, ne on solomerkkisiä. Olisikohan ne ollut joskus, sanoisinko
77-80-luvulta minä ne maketoin jostain ne. Ja minä ne purin ja laitoin kuntoon ja osankin vielä maalasin ja ne on tuolla toisessa hyllyssä sitten ja sieltä se on niin kuin lähtenyt. Eli yhteensä kuinka monta vuotta näitä on kerätty? No onhan näitä nyt... No sanoisinko, no lähemmäs 30 vuotta on kerännyt. 30 vuotta. Aika kova. No ei mitään. Mehän lähdetään tuosta hieman aikajärjestyksessä tutustumaan ja siirrytään tuonne vanhuksien osastolla ensin. No niin, eli aloitetaan vanhimmasta vehkeestä. Kerros Timppa, mikä ihme tää Tää on brittien tekemä lisenssillä oleva Dan Army-merkkinen moottorisaha vuodelta 47. Minun tietojen mukaan. Tämä on mulla kirjatkin tuossa, mistä näkisi tuo vuosiluvun, mutta sellainen se on. Kuutioita on 100 kuutioa ainakin ja tässä on se erikoista, kun ennenhän pumppailtiin terälle öljyä peukalolla, niin tässä oli jo niinkin viksusti tehty, että teräketjuöljy on tässä kahvassa, tuossa on korkki, tästä säädetään teräketjun öljyn määrä tuonne terälle. Ja täällä on sitten putki, joka tulee tuolta kampikammiossa, joka tekee paineen sinne. Okay. Että siihen aikaan erikoinen peli. Mutta siihen aikaan ei ole vielä keksinyt niinku käynnistystä, kun pitää narulla käynnistää. Siis narullahan ne käynnistetään kaikki, mutta ei ole kiinteätä käynnistystä. Niin se pyöritetään. Niin, joo. Ja sitten mikä tässä nyt on, niin kun nämä on nämähän on uimurikaaserilla olevia vehkeitä. Niin täällä on semmoinen liipasin täällä, mistä se vedetään. Tuosta noin. Otahan nyt. Noin. Ja käännetään kaatoissa tää kaasari tälleen pitkälle. Nyt sillä voi kaataa. Eli saha laitetaan silloin tähän kaatoasentoon. Vaikka käännetään näin puolin näin. Nyt sillä voi kaataa. Joo, tää oli se kaasutin juttu. Joo, aivan. Tämmönen on... Ja painaa. Täytyy No, kyllä se painaa. Kyllä tämän kanssa, jos päivän heilusit niin jos työstä kävisi. Myönnetään. All right. Tuokin on vanha peli, mutta minulla on jo siihen kaikkia osia tuohon Intiaan, niin Intian merkkiseen sahaan. Tästä puuttuu osia. Mutta semmoinen on se. All right. Sitten meillä, mikä on ollut ensimmäinen moottorisaha, niin se on tuommoinen Stihlin PLK, tuo punainen. Niin semmoinen on ollut meillä ensimmäinen moottorisaha. Stihl. Niin. Ja sen jälkeen niitä on ollut homeliittiä. Muun muassa, minä muistan, oli semmoinen, olisiko 7-8-vuotinen ollut, en ollut sitäkään, niin oli tämmönen näin. Homelaitin 660D. Mauno ja Martti teki sillä savottaa. Hurjan näköinen tuo laippa tuolla. Joo, no niin ne ennen oli. Niin, se on aika miehekäs. Niin, ennen oli kaikki semmosia. Sitten 60-luvun alussa niin isäsulo osti sitten ihan uuden tämmöisen näin. Raketti. Johnson Raketin Jupiter 2. 110 kuutio. Mikä vuote tuo? Se on muistaakseni 62 tuo. Mutta näissä sitten piti pumpata tietenkin öljy tuosta. Niin, ketjuöljy siis. Niin, ketjuöljy. Aivan. Siellä on raketti ja nämä oli homelitiaksi, nämä on täällä yläpuolella. No homeliittia on siellä. Sitten siinä on pari venäläistä tuossa. Näytäpäs se venäläinen juttu, sen mä niinku... Tuossa on venäläinen ja tuossa on venäläinen. Se näyttääkin ihan siltä. Ne on tuossa silleen, niillä kun kaavetaan puuta, niin niissä käännetään sitten tuo laippa. Niin kuin tuolla partnerin C6 on tuolla, niin siinä on niin kuin sahausasennossa tuolla ja sitten toinen on laitettu silleen, että sillä kaavetaan. Siinä löysätään tuo ja käännetään tuo laippa toiseen suuntaan. Aivan. Se on ratkaistu sillä.
Oliko jossain venäläisessä oli joku, mikä siitä otettiin mukaan irti? Mikä se Ei, oli? no käynnistin. Tätä muistelen. Mie en tiedä, pelkääkö se venäläinen, että joku varastaa sen sahan, niin ei se ainakaan saa Ei, se on toisaalta ihan fiksu ajatus. Tästä minulta puuttuu. Nämä on molemmat ruspamerkkisiä sahoja, mutta tuo on 91 vuosimallia tuo ja olisiko tämä joku 80 vuosimallia tämä toinen. Oli tuosta meille, minkäs maalainen tuo raketti? Raketti on ruotsalainen. Se on ruotsalainen. No mites toi homelit? Homeliitit on amerikkalaisia kaikki. Aivan. Ja homeliittiä teki ainakin Amerikassa niin ainakin 3 tai 4 firmoa erilaisia. Eli pystysylinterisiä, sitten on vaakasylinterisiä. Niin eri tehtästä ne tuli. Aivan. Mites toi alarivi sitten nuo keltaiset? Mikä on Mac? No nämä on kullokkia, amerikkalaisia ne on nekin. Eli siinä on Mac-kullokki ja 15 ne 3-3. Sitten siellä on 1/50, sitten on 380 tuolla piilossa, 1/50, 1/51, 1/52. Mutta niistä nyt ei ole, ne on noin 100-kuutioisia kautta 80. Siltä väliltä on kuutioluutu. Aivan. Makkulokki joskus teki semmoisen, siitä oli kuva naisesta ja nainen sahas, tämmöisen köykäsen sahan. Köykäsen? Niin, se sanoo, ne sanoo, että tämä on köykäinen. Eli tämä käy myös naisille? Niin, tämä on niin kuin naisille tehty, tai se ainakin mainoksessa oli. Mutta ne sanoo tätä suluhaspojaksi, kun se täryttää pystyssä tämä kärki tälleen. Tämä on hieno elementti. Sulhaspoika, joo. Tämä saattaa jollekin olla tuttu juttu. Tässä meillä on erikoinen tämä dieselisaha. Mikä tippa tämä tarina on? No tämähän on Raket Komon tekemä Jonseredin dieselillä toimii tai petrolilla toimii. Ja tässähän on ollut brutaanikaasu tässä kahvassa, joka täyttö on ollut tuolla. Ja sitten tuosta avataan hana auki ja tuosta napataan tuli, niin tämä kynttilä täällä lämpiää. Tässähän ei ole tulppaa. Tässä on tuommoinen kuuma tulppa, joka kuumenee ja sitten kun se on tarpeeksi kuuma, niin revitään käyntiin, jos sattuu lähtemään. Nimenomaan revitään. Niin. Siis jos mä nyt menisin tuohon ST1 tankkaisin tuohon dieseliä, niin saisiko se meitä tuon käyntiin? No kyllähän se saisit, jos tämä olisi aina kunnossa, mutta nämä on tullut minulle vanhana nämä sahat. Ne on tätä yhden kerran yrittänyt saada käyntiin, vaan silloin minulta loppu usko. Mutta nyt minä olen lukenut Raamattua, niin nyt minulla on uskoa enemmän. No niin. Mutta siis nyt täytyy kysyä, onko se tieto, miksi on tehty dieselsaha? Mikä siinä on ollut idea? No sitäkään minä en tiedä tarkasti, että mitä varten on, mutta ainahan ne kaikennäköisiä kehitti. Ja on muutakin merkkiä olemassa dieselinä kuin tämä. Täällä on hienoa, että sahoistahan on kansioissani aikaisen kattavaa faktaa. Sieltä löytyy vuosimallit ja kuutiot ja muut tekniset tiedot. Tämä on siis 5.7. Kansiosta löytyi tieto. Sillä alkaa olla ikää niin kuin omistajalla. 68 vuotta. Kyllä. Hurja peli. Mutta sitten sen verran erikoista vielä näissä sahoissa on se, että tuo laippa on sahaajan puolella. Ainakin jos minä olen oikeakätinen, niin niin onkin. Se laippa on sahaajan puolella. Tuossa on toinen, joka on pensakone, niin siinä on kanssa laippa tuolla sahaajan puolella. Sitten tuo superi, mikä on tullut, niin siinä on jo sitten laippa siirretty tuonne oikealle puolelle. Siinä on viisastuttu tavallaan. Josta on ollut muotia silloin. Mutta joo, sitten meillä on mielenkiintoisen näköinen saha tuolla. Siitä onkin tiedot tuossa. Mikä ihmevehe tämä on? Löytyy tästä. Siinä on ainakin tuo laippa on sitten hieman erikoinen. Joo, se vatkaa estakaisin. Se on vähän kuin raamisaha. En tiedä. Pekka Enolla oli aikoinaan tuommoinen saha.
Ja joku sanoi, että puukkosahala tai tuolla kaarisahala sahoo yhtä nopeasti kuin tuollakin. Siinä oli kuulemma erikoista, jos se on kunnossaan, niin tuo kun löi tuon piikin kiinni puuhun ja tempas, niin se lähti käyntiin siinä. Okei. No ei siinä ketjuja kulu ainakaan ole Ei, sisällä. se on kas vuosimallia 60. 60. 62 on vielä viimeisen kerran valmistettu. 115 kuutioinen kone. Sankei Englannissa tehty. LTD näkyy olevan. Ja se on vuosimallia 53. 53. Eli tämä vehe täällä. Täytyy sanoa, että on ja kanssa erikoisen. Siinä kanssa käännetään tuo takakahva. Niin joo. Niin kun ruvetaan kaatamaan, ei muuta kun otat kiinni ja pyöräytät, niin silloin se on niin kuin kaatoasennossa. On. Tostako se on hieman on tuo... Se on vähän ajanpatina syönyt, niin käynnistyskahva on mennyt. Minä siihen silloin kun sain tuon sahan, niin tulpareijasta laittelin vähän bensoa ja ruvesin repimään, no sehän tärähti käyntiin. Niin mutta en minä sitä sen enempää ole siihen syventynyt, mutta siitä puuttuu ketju. Siinä on erikoinen ketju, se juoksee laivan päälle. Se ei mene sille urassa kuin tämän päivän sahat. No niin muuten onkin. No niin, tuossa on sitten CP4, Sastolmari saha, joka on periaatteessa aika paljon tuon C6 partnerin kopio. Tai en tiedä kumpi lie kopio, mutta samanlaisia sahoja ne on. Päällisin puoli, eri värisiä kuitenkin. Kahva käännetään samalla viisiin eestä kuin laippa pitkälleen, kun kaivetaan puuta ja niin poispäin. Siinä on myös vuosiluku semmoinen 60. Tuon sahan vuosiluku. Mutta nämä sahat ei, näillä on ainoastaan kaavettu ja katkottu. Näillä ei ole karsittu koskaan. Eikä niitä ole siihen tarkoitukseen siihen aikaan tehtykään. Remington. Joo. GL7. Se on 56 vuosimallia. 56 vuosimallia on se ja siinä on kuutioita 105 kuutioa. Joo, no Remington. On. Tää kuin kahvakuula suomeksi. Hyvänen aika. Tuossa on 60-luvun alkupuolen 60-64 olevat Steel Contra 106 kuutioisia 2 kappaletta. Steel Contra. No on stiilisen aikuisia sahoja. Julman kokoiset on nuo laivat kyllä niissä. Joo, niin on. Siihen aikaan oli semmoset pelit ja lekket. Mikä on muuten merkki näissä sinisissä vehkeissä? No ne on niitä soloja. Solo? Niin. Solo 70 ja sitten toinen malli on onko se 646 vai? Joo, se on tuo mikä on tuolla keltainen, mutta se ei oikein näy nyt. Minkä maalainen on Solo? Saksalainen. Saksalainen? Ne oli niitä ensimmäisiä sahoja, mitä minä tein ja purin ja laitoin. Ja ne jäi käyntikuntoisena siihen hyllyyn. Onko nämä ollut ensimmäisiä? On. Okei. Ja tästä tämä kaikki on saanut lähtössä. Aivan. Tässä oli siis käytännössä 60-luvun, 50-60-luvun vehkeitä. Joo. On tämä osasto. On. Kyllä. Alright. No näähän ei tähän lopuun. Lähdetään siirtyä tonne hieman modernimmalle puolelle niin sanotusti. No niin, lähdetään tuolta ylälaajasta. Mitä? Siellä on raketteja. Siellä on 621 rakettia, joo. Minkä ajan tuotteita suurin piirtein nämä on? 70, 74 suurin piirtein siltä. Siltä ajalta. Niin. Sitten siellä on jopuja tuolla ylhäällä vielä. Mikä? Jopu. Jopu. Se on norjalainen saha. Norjalainen? Samalta aikakaudelta. En ole kyllä ennen kuullutkaan. Jopu. Joo. Hei. Sitten jos mennään hyllyyn alaspäin, niin sitten Husqvarna samalta aikakaudelta on nekin. 70-luvun. Niin, 70
Ja mennään jopa 80-luvulle asti sitten. Että... Jotenkin on niin jännä, että kun tuosta 60-luvulta hypätään tähän 70-luvulle, niin tässä on kyllä tuossa kehityksessä, nämä alkaa niin näyttää jo modernilta, että siinä on aikamoinen harppaus selkeästi. Kyllä. Ja sitten tässä, ja hetkinen siellä, niin no, tässä jatkuu. Siitä kun mennään eteenpäin, niin mennään jo 80-luvulle. Siinä on 80-luvun huskuja, vähän niin kuin isompia huskuja, ne ei ole pieniä. Niin, siellä ainakin tuo, mikäs tuo lajas, 371. 371 on siellä. Paljon siinä on kuutioita, muistat? 71. 71. Niin siihen verrattuna, että noissahan oli hirveän määrä kuutioita noissa vanhoissa. Niissä ei ole tehoja niin paljon. Aivan. Vääntöähän niissä kyllä on ollut, mutta ketjunoppas huomattavasti pienempi. Aivan. No sitten seuraavalla rivillähän me päässään sitten meikäläisen suosikkimerkki eli Steeliin. Joo, sieltä löytyy Steeliä. Ne on kanssa 80-luvulta olevia. Ja jopa 90-luvulle tullaan sitten, kun tullaan tänne 036 ja 360 ja sitten siinä tullut isommat, eli 044, ne on 046. Sitten siellä on aika uusi saha tuolla reunassa 660. Siis tuossa... 660 on 92 kuutioinen saha sitten. Onko se tuossa alemmalla hyllyllä? Vai ei, kun siinä niin, husku alla. Et ne on semmosia tukkisahoja oikein. Ja täältä jatkuu Steeliä sitten. No sitten sieltä allalta suurin piirtein samaikäisiä 80-luvun sahoja on siinä. Siinä on yhden kun otat vähän takaisin, niin minä kerron Mikä tämä? Ei se, otahan, ei kato missä tuossa, no. Tuossa on semmoinen Steeli, mikä on niinku cut-versio, eli siinä on katti. Tässä on vihreä korkkikin. Se on katalysaattori siinä sahassa. Jos katsot tuonne eteenpäin, niin sillä lukkoo katti sillä pakoputkassa. Pakoputki. Tuolla. Kyllä. Ekosaha. Kyllä. Niitä tuli silloin, kun jollakin oli tuommoinen saha, millä minä sahasin. Ja taisin Tuurelle vielä antaa se saha. Kysyin Tuurelta, mihin siihen hävitit, niin sanoi roskakorriin. Joo, no näähän näitä joutaa. Just. Eli 80-luvun. Joo, 80-luvun saha. Kasaria. No kyllähän se jo aika modernilta sahalta alkaa niin kuin näyttää. Joo. Aivan. Se oli sitä aikaa, kun piti päästöjä vähennellä ja autoihinkin tuli katalysaattorit. Mutta näissä moottorisahoissa ne ei sitten niin suosioon saanut. Mulla on tuolla Husqvarna kanssa, mikä on katalysaattorilla oleva peli. Ihan alalla on sitten vanhoja sekalaisia 60-luvun sahoja sitten siellä joitain Steeliä ja semmoisia. Tuo on kyllä vanhempaa kaliberia. Steel 510. Joo. Sitten tuonnepäin, kun mennään tuossa toiseksi alimmalla hyllyllä, niin siinä on näitä tänäkin päivänä vielä saavat 260 ja 261 ja sitten on 361 siellä reunassa se Steel. Suurin. Mutta ne on 2000-luvun saha on jo tuo 2000, taitaa olla 2010 tuo 361. Mutta tänä päivänä on tullut jo 362. Joo, no ne kuulostaa tutulta malloiltakin. Tässä on sitten tässä. Jonssin pukki. Jonssin pukista löytyy kaikennäköistä. Jonssihan mainosti sahoja, että ne on turbo. Turbo? Niin, tuossa kun katsot vaikka tuohon, niin siinä vielä se turbo näkyy. Sehän ei ole varsinainen turbo, vaan se on semmoinen ilman ahto, eli tuolla vauhtipyörässä on semmoinen siipi laitettu, mistä se vauhtipyörä työntää sitä ilmaa tänne kaasaria. Ja noissa huskussa uudemmissahan on kanssa sama juttu. Aivan. Mutta niihin ei ole sitä turboa voinut laittaa, vaan milläs ne muuten ilmoittikaan sen. Joo, air injektio, tällaisella ne huskussa ilmoitti tämmöisen. Minkä aikakauan tässä tukissa? Onko nämä on 2000-luvun ja 90-luvun loppupuolen sahoja. Että no joo, ja sitten tässä kun huskua mennään, niin sulla tässä oli huskuja. Siinä on sitten uudempia huskuja.
Se on 257, no se ei ole mikään uudempi husku, mutta 254 aika vanha. Mutta 357 on jo vähän tuoreempi. Ja tuossa ylhäällä on, mikä tuossa ylhäällä? Siinä on 390. Se on 2000-luvun alusta 88,5 kuutioinen saha. Tämähän on ihan jonkun kokoinen värki. On kyllä, sillä hyvä on pätkiä puita. Sitten siinä on ekoja rivissä jonkun verran. Ekot löytyy. Mistä se ekot? Tässä on eko. Tässä, niin todellakin. Sitä löytyy ekoja. Mitäs se? Sitten siinä on raketteja tuossa ekon takana. Siinä on vanhempia rakettia 80-luvulta. 452, 451 ja niin poispäin. Joskus oli kahta kansakuntoa, jos ei kolmeekin kansakuntoa, että joku saas dolmarilla, joku saas raketilla ja se oli paras saha. Joku saas huskulla, ei kun se oli paras saha. Onko tämmöistä havaittavissa vielä tänäkin päivänä? No kyllä sitä on vielä tänäkin päivänä, mutta tänä päivänä ne ainoastaan väittelee stiilin ja huskun kanssa. Ja näin vähän ajattelinkin. Mutta tietysti se on hauskaa, että ihmisillä on uskovuus. Mikä olisi muuten oma mielipide, jos pitäisi niinku käydä nyt ihan ottaa se jompikumpi, vai mikä olisi? No ei huskukaan ole huono. Tässä on, millä minä olen saanut 560. Tosi hyvä saha ja räväkkä. 60-kuutioinen ja 3,5 kilowattia on siinä. Tai sitten minulla on tuolla samanikäinen stiili, vähän nuorempi, mutta se on pienempi. Se on 261. Se on 3 kilowattia. Aivan. Että molempi hyvä, eli molemmat on ihan hyviä sahoja. Ei niitä voi silleen moittia. Että... Enempi tunnekysymys niin. Varmaankin. Ehkä tämän päivän sahoista, niin tuo 560 melkein räväkin näistä, jos ei oteta noita isoja sahoja, mutta eihän noilla voi oikeastaan muuta tehdä, kun ei tänä päivänä niin isoja puita enää tarvitse kuavella. Että... No se on totta kyllä. Nyt on mielenkiintoisen näköinen. Timbertech. Niin, se on Kiinan pojan tekemä saha. Ne tekee samalla kuosilla kaikki ne Kiinan sahat. Okei. En ole muista merkkiä kyllä havainnut kertaakaan. Joo, se on Kiinan pojan vähin. Ja keltaiset tässä tukissa on sitten partneria. Ne on partneria. Se on 7 tonnista 70 ja niin poispäin. Ne on sitten 70-80-luvun väliltä olevia sahoja. Joo, siinä on R11 partneria, R12 partneria, sitten on R14 partneria, kun menet sinne eteenpäin. Sitten siinä on 491 kappale ja siihen loppu nämä vanhemmat. Mutta sitten pitää tuolta toiselta puolta jatkaa. Siellä on sitten 17, 18, 421, 522, 523. Silleen se jatkuu siinä. Nyt löysin mielenkiintoisen. Oho, ja löin myös pääni ja se haittaa. Partneri, tässä lukee S. Joo. Onko tämä joku erikoismalli vai? Se on semmoinen malli, joka on koottu 2 sahasta. Ahaa. Se on 500 partneri S, se on matalavirjeinen saha, vähän niin kuin maatilamallin saha. Okei. Mutta siihen on laitettu sitten tuo 540 partnerin koppa, käynnistyskoppa. Tämä on vähän niin kuin custom made. Okei. Partner S. Partnerilla miekin on saanut 5500 sahaa sinne 2 ainakin. Ja 5 tonnisella. Tosi hyviä sahoja silleen. Siis minkäs maalainen partneri on? Se on ruotsalainen. Ruotsalainen. No voisi se kyllä väristäkin päätellä periaatteessa. No mitäs kun nyt satutaan olemaan täällä, niin yläpuolellahan meillä on täällä... Siellä on muistaakseni 452 siellä on ja Jonssia. Jonssia. Niin, voidaan sanoa vaikka raketiksikin 452. Sitten siinä alempana on 50. Tässä. Siinä on 50 raketti. Ne oli joskus aikoinaan 16-vuotiaana mehässä ja isällä oli tuommoinen saha, niin kun ei ollut turvahousuja eikä turvaketjuja niissä sahoissa, niin miehän pyyhkäsi sillä poloveen tuohon halstiin ja oltiin vielä tuolla Roihan mehässä Parikkalassa töissä. Okei. Ei kun Parikkallaan. Lääkäri sanoi, ei tähän mitään kuoletuspiikkiä tarvii, se koskoo se piikki yhtä paljon kuin tämä tikinlaitto.
No veti siihen 3 tikkiä sillä hyvä. Niin tästä muuten tulikin mieleellinen välihuomautuksena, niin tässä kun kerran on käynyt, niin oli puhetta. Kyselin, että Timolta, että miten silloin entisaikaan, niin minkälaisia oli turvavarusteet? Ne oli ilmeisesti aika sitten, muistaakseni vasta, että niitä ei käytännössä ollut. Ei niitä ollut. Sitten kun tuli ensimmäinen turvakypärä, niin sehän oli tässä. Sehän on tässä se, vielä kun tuonne pääsis ottamaan. Minä vuonna? Meidän Mauno oli Metsäliitolla töissä, tämä tuli 70. Niin se olit siellä. 70 tuli tämmönen ja näissä oli sitten irtonaiset kuulusuojaimet. Aivan. Siihen kun oksa pärätti tuon lippa, niin silloinhan se lenti sinne vahdaan tuo. Luonnollisesti. Sitten tietenkin tuli turvaketjut jossain vaiheessa. Turvaketjut ja sitten tuli takapotkusuoji ja esimerkiksi muutahan kun minä katson, tuolla on semmoinen raketti, missä on semmoinen takapotkusuoja siinä tuo 621. Tämä? Siinä, niin. Niin tuommoiset suojat tuli, sen jälkeen tuli vasta sitten ketjujarrut. Ai, niin. Tässähän on vaan tällainen lärpäke. Niin. No miten entisaikaa, tapahtuiko näillä sitten vahinkoja varmasti? Kyllä niillä tapahtui. Yksi kaveri sanoi, just tuommoisella sahalla, siinä ei ollut lärpäkettäkään, niin se tuli naamaan se saha ja se riisti tuosta noin. Se meni tuonne akon pohjaan pakille lääkäriin ja lääkäri sanoi, että pienemmillä vehkeillä pitää partaa ajaa. Aivan. En viitin mainita kaverin nimiä, mutta Ei tässä nimiä ei mainita, mutta joo. Mutta raketti. Siinä on vieressä sitten tuommoista... 601, sitten on 75. 75 tuossa noin. No, toinen on isompi kuin toinen. Ne on kanssa 66 olisi vuosimallit niissä. Sitten se on 70 vähän nuorempaa, tullaan 70-80 välille sitten. Sitten siellä on iso 80 siellä perässä. Ja sitten on alapuolella, no täällä on tätä soloa taas, mutta solo on muuttunut väriä. Joo, se on muuttunut väriksi. Se on saksalainen, se on edelleen. Niin tuolla oli se vanhemmat, oli sinisiä. Joo. Tää on nyt sitten punaisia. Joo. No mitäs tässä möuessä? Tässä on husku. Siinä on 380 77-kuutioinen husku. Elikkä tässä. Joo. 380. Tää on ajalta, onko tää 80-lukua? Se on 79-80 suurin piirtein. Niin, siinä on Husvaran 380. Joo, ja selviteltiin sitä ikää tuossa kansiosta, se löytyi, niin tää on muuten vuodelta 77, eli sama ikäinen kuin allekirjoittanut itse. Se on komea vuosikerta, täytyy sanoa. Joo. Sitten siinä on 163, joka on olisiko 73-74 siinä se malli. Sitten 263 tiellä, niin se on myös 77 malli, vaan se on pienempi kuin tuo 380. Niin tämä? Niin. Aivan. Se on 60-kuutioinen, tuo toinen on 77-kuutioinen. Sitten täällä näkyy niin ihmeellinen merkki kuin Jobu tuolla. Joo. Jobu on norjalainen saha. Oliko se sama mikä tuolla? Kyllä. Niin olikin, joo. Jobu on norjalainen saha ja Elfing sen osti sitten, en nyt tarkkaan vuosilukua muista, se on siellä 80-luvun loppupuolella osti sitten Elfing sen. Ja se teki siitä sitten sitä Jobusta esimerkiksi tommosia partnereita, niin kuin se on tuossa jalkasjuuressa on, kun peruutat takaisin. Tuossa noin. Siellä. Tuossa. Niin se on samanlainen, mutta se on partnerin nimellä. Aha. Se Elfing teki semmosia sahoja. Sitten meillä löytyy mielenkiintoisia, nämähän on... Ne on T-mallin niinku... Onko tämä niin kuin joku yhdenkäyvä hevonen? On. Aha. Eli nämä käyttää nämä, mitkä kiipeää puuhun nämä metsurit, niin ne käyttää niitä sahoja. Aivan. Ne se lyö sieltä lenkistä, kato kiinni, siinä on lenkki siellä takana, siinä allalla, käännyt sen lenkin, ei kun takana sun puolella. Täällä. Niin ei, näitähän. Otetaan ammattilaisen käsi tämä. Tästä tullaan saha kiinni tuonne vyöhön näin. Ja
siitä sitten sillä sahataan. Understand. Mm. Steel. Ja sitten täällä on kyllä nyt niin erikoisen värinen kapistus, että mikä ihme tämä on. Se on Poulani. Poulani. Niin. Se on myös amerikkalainen saha ja Poulani teki Amerikassa, tai en tiedä onko Poulani tehnyt, mutta Amerikassa tekivät Jonssia ja Husqvarnaa ihan samalla kopiolla noille. Okei. Poulani. Never heard. No nyt tietää tämäkin. Poulani teki myös, muistaakseni semmoista kuin 475 tukkisahaa, joka oli aivan sama saha kuin Jonssin 2077. Okei. Väritys on silmin. No toki tää häviää ehkä mehtään niin helposti tuolla välillä. Niin. Joo. Täältä löytyi sitten, mikä tämä oli? Sindaiva 451 on siinä semmoinen maatilamallin saha se. Farmisaha. Mm. Minkä maalainen on Shindai? Japanilainen. Japan. Mm. Minkähän vuosimallin kalustoa hän lienee? Ne on 90-2000-luvun väliltä. Niin nämä on kuitenkin sen verran uudemmin. Joo. Shindai. Tässä saattaa mennä joku alle 90, mutta sieltä kieppeiltä on. Sitten siinä on vähän niin kuin ammattimallisaha siinä. Tämä. 488 siinä. Shindaiva 488. Joo, se on 45-kuutioinen. Miekin on sahannut tuommoisella sahalla ihan hyvä ja varma käytinen saha. Japanilainen. No, japanilainen tekee laatua monessa. 90-luvun saha. Totta. Mm. Tässä me siirrytään hieman tänne päin ja katsotaan, siellä oli sitä soloa ja nyt on kyllä sen näköinen kapistus täällä, että tää on pakko, ei kun nämä oli 2 sahaa yhdessä tässä. Mikä tää? Tämähän Se on eko. Ekojahan nämä No ne on pieniä ekoja. Mm. Vähän vanhempaa. Joo. Ekomallia. Ne on myös vähän tuommoista maatilamallin sahaa. Kyllähän ne jotkut teki Savottaakin tuommoisella, mutta se on vähän ropsisaha. Niin. Sitten siinä on jo, mutta nyt onks tämä sitten vanhempaa tällaista? No se on Stiilin 15 malli. Se on 70-luvulta oleva Stiili. Onks tää nyt tarkoitettu johonkin yhdelle kädelle? No vähän samalla viisiin niin kuin tuo Stiili, mitä tuo T-mallin Stiili on. Niin. Erikoinen vähän versio. On erikoinen ja no sit löytyy kyllä väritykseltä, saisinkohan mä tuntusta, mikä ihme tämä on? Se on kyllä maalattu uudestaan. Se on Solo 640 ja se on muistaakseni 68-luvun saha aika karkeasti, etten sanoisi. Se on väritykseltä, siinä on toinen alkuperäisvärinen siinä vieressä. Niin tuo, joo, niinpäs muuten onkin. Onkin tuolla osastolla. Katsotaan, eli varmaankin tämä täällä. Kyllä. Katsotaan. Se on alkuperäisvärityksellä. On se kyllä ihan patarautaa. Painosta päätellä aina. Joo. Solo 640. Solo 640, 71 vuosimallia. Okay. Ja 67 kuutioa. No noin. En hirveästi sitä erehtynyt sitä vuosimallista. Ei. Ei näitä kaikkia jaksa tämmönenkään patu muistella, että mitä nämä on. No se sallittakoon. Joo. Pannaan hänet Solo sinne takaisin. Sitten kun me otetaan tässä vähän väljemmille vesille tästä, kun meikäläinen suikin mahtuu, niin no siellä on Husqvarnaahan täällä ylhäällä on niin kuin tässä. On, siinä on eri mallia huskuja. Sitten siinä on kullokkia siinä välissä. Eli keltaista. Joo. Näkökulma. Nyt kun me perutaan tänne päin tuohon ensimmäiseen kullokkiin. Eli tämä. Niin siinä on semmoinen kullokki kuin 3-10E. Ja se on startilla oleva saha, vuosimallia 66, kuutioita 54. Startilla? Siinä on ollut tuossa akkukotelo on siinä takakahvan alalla siinä. Minulla ei ole siinä kyllä akkua, mutta niin. Startti. Niin, se on ollut startti. Ja niissä käynnistys on tuolla kytkimen puolella, sitten käynnistyskapula, jos haluaa vetää. Onko sahoissa yleensä niinku startteja? No ei, kyllä se oli tuo malli ja joku muu kullokkimalli oli kanssa, mutta Se keksintö siis tuli ja meni. Se on. Mutta tässä on kyllä, onpas nätin näköinen. Se on myös semmoinen nikkarimalli. Nikkarimalli.
Siinä on oikein jotain metallia tuo Niin, suoja. se on. Äsken se oli muu. McCulloch. Aika hieno. Aika hieno on. Ja se oli Joo. nämä on McCullochia tietenkin täällä Kyllä, pitkässä siellä on rivi. 10-10, 2-10, 70. Sitten siellä on 1-40, 1-7. Siinä on 1-70. Niin muistaakseni näkyy se. Mm. No aikamoinen mötikkä. Oh. On. Ja siellä on, katsotaan tuo yksi, onko tää nyt sitten tätä partneria? Täällä Joo, ota tuosta parempi, tuosta noin, sitten pölyvään päästä tässä, siitä. Niin. tämä. Viina, Se on 5-1 partneri. Partneri joskus kehitteli noihin möykkyjen jälkeen tämmöisen köykäsen saha, 55-kuutioinen on sekin. Siinä on jo toi. Siinä on jo Okei, ketjujarrut ja kyllä. kaikki. Mutta se oli pikkusen niin kuin surullisen kuuluisa. Se oli kyllä hyvin korjaamoystävällinen saha. Käynnistin oli erittäin herkästi rikki menevä. Niin kuin siellä kakson siellä hyllyssä, niin erittäin herkästi menevä rikki. Aivan. Ei ollut ihan viimeisen päälle suunniteltu, mutta semmoinen on. Partner. No mistäs hemmetistä minä tämä on? Ja sitten tuosta Eikö se pylvään oli päästä. pylvästä? Herrekuuttele. Näitä on niin paljon, että sä olet tästä näin. Se on ihan Partneri paikalla. toimiva saha sekin. Tässä on joku stiilin hieman Joo, 010 AV. Niin, se on 010 stiili. Tässä lukee Electronic Quick Stop. Joo. Tarkoittaa mitä? No ainakin se on tyristorisytytyksellä oleva saha. Ei ole katkojen kärkiä, niin kuin jo noissa mallissa. Niin tässä on kuin tämmönen sähkökytkintä. No, Niin, mistä sammutettu. Aivan. Niin. No toki sitähän se nyt... Ne on niitä pieniä sahoja. Aivan. Ja tässä on joku pakkovelkas tämmönen... Eikö se oli stiili kanssa? Se on muistaakseni 11, ne onko? Vai mitä siinä lukee? 010 AV. No, sekin on 10, joo. Se on eri vuosimalli kuin tuo toinen. Siis stiili on ollut tällaisessakin värissä. Joo. Aha. No sitten vielä täältä, niin nyt on kanssa sitten erikoista malli. Nyt on Ohoho. Siis Se on Partneri R11 malli. tämä kahva. Tämä. Se on 60-luvun vuosimallia saa. Siltä se tuntuukin kyllä. On. 90 ja jotain on kuutioita vähän vielä. On velkoinen ja tuossa vieressä näyttäisi olevan sitten tuossa noin niin. Menepäs sinä siihen. Homelit. Joo. Nyt on. Se on C5 se homeliitti ja 77 kuutio ja 60-luvun vehkeitä on sekin. Se on julman niinku, laippa niinku korkea. Kyllä. Tässä ei turhia tommosia jarruja ja muita sitten. Se on tuo siis makavalla sylinterillä olevia homeliittiä se. Aha, aivan. Niitä on tuolla toisella puolella enemmän. Aivan. Ja sit siinä vieressä onks tää sit vähän uudempaa? Joo, joskus mainostivat XL Mini. XL Mini? Niin, No niin. semmonen piensaha. Ruutulippu. Niin. Se on 70-luvun alussa tuli semmonen Siinäkin on mikähän siinä oli kuutiotilavuus? Se oli 50 kuution seutu. Onko tässä joku jarru? Ei siinä ole, Ei, se tää on on vaan- kääntyvä, vaan kato, kun sinne pitää täyttää se öljy ja polttoaine. Niin, Ei joo. sitä muuten pysty täyttämään. Totta. Niitäkin ne aikoinaan möi paljon. Sitä oli tässä on sininen malli, joka oli XL Mini myös. Minä joskus pienenä poikana tein polttopuita tuolla suolla, niin tuommoisella sahalla justiinsa. Siellä Minillä. Niin. Aivan. Se oli köykäinen, kun ei ollut poimia isompaa sahaa kantaa. No sitten on kyllä vielä löytyy uutta merkkiä. Se on Pioneeri. Pioneer. Tottunut enemmän tuolla ehkä äänipuolella tähän Pioneeriin, mutta minkä maalainen? Pioneeri on amerikkalainen saha. Näytähän se tyyppi tänne. Tyyppi on tuolla. Kukas hän onkaan? Ei ole siinäkään vielä Ei se ole tyyppi. siinä. Se on siinä päädyskopassa. Ei, 1150. Joo.
Se on aivan melkein kopio sen seuraavan sahan kanssa, mikä on tuo Homelitti XL12 tuolla. Niin se on kuutiotilavuudetkin samat. Mutta on Niin pitänyt näitten kanssa. Niin, se on samantyyppinen saha. Hommeli. No minkäs maalainen hommeli? No Amerikka. Se on siis Amerikka, Niin, okei. niin. No aivan, totta kai. Totta kai. XL on 54 kuutioinen ja se on vuodelta 65-66. Aivan. Tuolla on vielä sitten tätä kahvamallia myös, nyt ei kyllä kehtaa nostaa mutta mikä tämä? Se on Husqvarnan F70. Siinäkin on tollanen vaan. Siitä on alaläppä puuttuu. Tuolla olisi ollut sitten semmoinen, missä olisi niin ollut... siitä, niin joo, sehän on lähtenyt vaan pois. Tuplaseska Husqvarna on 77 kuutio ja vuosimallia 68. Eli tässä vuodelta 6. No siinä on kyllä tuommoista moderni. Sillä sahalla tekivät joskus, ennen kuin ne keksi parempia, niin sillä oli jonkinnäköinen leikkuuennätys tehty sillä sahalla. Okei. Ennätyspeli. Niin, ne on kaikki kärkivehkeitä nämä, eli katkojankerillä olevia sahoja nämä. Ei turhia turvavarusteita vielä. Ei siihen. Sama malli on sitten 65, se on 77 kuutioinen, niin siinä vieressä on 65 kuutioinen se. Tässä. Joo. Tutkittiin, että F70 niin 64. 64-65. Silti aika moderni näköinen kapistus kuitenkin painaa. Ruotsalainen teki sitä sahaa, se teki samalla mallilla myös partneria. Se oli vaan eri värinen. Aivan. Aivan. Toi on vielä kyllä katsottava. Tossa on jotakin niin hienoa. Oho, onko hän kytkyksissä? Ei. Jonsered, Raket. Niin. Siinä on taitaa olla 52. Kyllä. 52P. Semmonen malli. P. Ja siinäkin on Niissä on jo ketjujarru niissä. Onko On, se? Joo. Aivan. Ne on ensimmäisiä sahoja Raketilta, mitkä tuli Tyristorilla olevia. Nyt hän haluaa tulla esittelyyn kanssa siltä puoliväkiselle. Mikäs meillä täällä? No se on Jonseredin 36. 2036, kun se on. En mie niin, että 2051. Joo, se onkin se malli, joo. No tässähän lukee tää turbo. Joo, ne on jo. Se on ihan ammattisaha. Se tuli 80-luvulla tuli ja kovasti mainostettiin. Se on ihan ensimmäinen niitä turboja. Tää on aika kevyt. Kyllä. Se on 51 kuutia. No niin, siinä on nyt sahoja käyty läpi oikein urakalla. Tietysti pitää kiinnostaa huoltopuoli. Mikä sä sanoit tämän hienon nimen tämä oli? Laboratorio. Laboratorio. Käydäänpäs kattoo laboratoriokin. Täällä on sylinteriä siellä ja Tuossa on lisää tuossa noin osia. siellä on varmaan muutama saha tässä pöydällä käynyt. On siinä muutama saha korjattu. Aivan. Ei tässä mitään. Kiitoksia hei Timo tästä hienosta vierailusta ja tosiaankin niin kommentoikaa sinne alapuolelle ja katsokaa sarvalla, kuinka monta sahaa täältä oikeasti löytyy ja tilatkaa kanava, koska se paljastaa seuraavassa videossa.